Kaikki ok. Joo. Mä tästä lähden. Kun tulit. Meillä olisi just safka valmiina. Kiitti, mutta ei oikein maistu. Meillä olisi kokki suoraan Intiasta. Terve. Mä ajattelin yllättää kaikkia, tuli vähän aikaisemmin. Moi. Tuu sisään vaan. Tuli ikävä, kun meillä on juteltu vähän aikaa. Onks tapahtunut jotain? On. No kerro. No seurustella ei juonuta niinkään. Kiva kuulla. No ihanaa, miten messissä sä oot. No sori. Te ootte varmaan hyvä pari. Toisin kuin eräät. Ootteks te Miskankaan vieläkin tauolla? Mut silti vielä kihloissa. Vaikka ei ehkä pitäisi. Kyllä te saatte asiat selvitettyä. Mitä nyt? Mä menin Larin kanssa sänkyyn. Okei. Se auttoi mua yhdessä jutussa. Ja sit siinä vaan kävi niin. Ja nyt sä et taaskaan tiedä, haluut sä Miskan vai Larin? Miska on mulle tärkeä. Mut Lari saa mun pään ihan sekasin. Mitäs mieltä Lari on? Sillä on Kalle. Kiitos. Oli hyvää. No niin, nyt tekin olette sitten maistaneet dingri dulma. Maistuu paremmalta kuin kuulostaa. Äläkä vaan kerro, mitä mä just söin. Tykkäsit sä? Joo. Kiitti. Pitää toimittaa maistiaiset isällekin Amandaa. Pitäisikö sille toimittaa kissaset, kun se niistä niin tykkää? Mä en voi uskoa, että se teki jotain niin typerää. Usko pois vaan. Onneksi sen hölmöys ei ole periytynyt sulle. Lähetäs me katsoa telkkuun, niin saapuja korjata pöytään. Eli voitte jutella rauhassa. Sä taidot olla vieläkin vihainen mulle, kun mä en ottanut sua mukaan Intiaan. Vai miksi sä oot niin vaisu? Just siksi. Mä halusin lähteä reissuun sun kanssa. Mut sä vaan lähit ja jätit mut tänne. Anteeksi. Miksi sä oot noin vihane? Ei tää johdu susta. Johtuuko se Miskasta? Joo. Soita se tänne, mulla on ikävästä. No niin on mullakin. Ihan uskomatonta. Mitä nyt? Hei, mees kampattukas. Sergei oli jouduttu rauhoittamaan, kun se oli alkanut riehua.
Mitä ihmettä? Eilenhän se oli ihan kunnossa. Ja iloinen, kun oli pääsemässä kotiin. Oletko käynyt kattoo sitä? Joo. Eiks mä muistanut kertoa? No, mut kuitenkin. Miten se tila voi yhtäkkiä mennä huonommaksi? Se oli alkanut jauhaa sitä samaa vanhaa litaniaa Marjannasta. Se taitaa olla sairaampi kuin mitä me luultiin. Hei, et sit mene niin pitkälle lenkille, et myöhästy duunista. Lopeta toi paasaaminen, tai sä oot myöhässä. Nähdään. Joo, mä tuun kohta perässä. Moi. Hei, mulla olikin sulle vähän asiaa. Ai sit viime kerrasta. Siitäkin, ja Marjannasta. No Sergei oli saanut joku kauhean raivarin sairaalassa. Ja mä uskoisin, että sun serkulassa on jotain tekemistä sen kanssa. Hei, Marjana on ihan ok. Ja miksi se johonkin sairaalaan menisi? No ihan sama. Musta on vaan outoa, että Sergei pillastuisi ilman syytä. Se on varmaan joku muu syy. Kalle on tullut takas. Kiva. Oliko iloinen jälleen näkeminen? No ei kauhean. Kerroitko sille meistä? En. Kerroitko Miskalle? Enkä aiokkaan kertoa. Mä oon just menossa näkee sitä. Munkin pitää puhua Kallekaan. Parempi, jos sulla on hiljaa kaikesta. Turha siitä mitään huudella. No voitko väistyä? Sun pitäisi olla iloinen, kun sä näet mut. Tykkäät muutenkin tonkin mun asioita. Sun asias vaan sattuu olemaan aika outoja. Sano suoraan. Ootko sä käynyt Sergein luona sairaalassa? No totta kai mä kävin. Pitää nyt naapureista pitää huolta. Mä arvasin. Sun takia se hermostuu, eikä pääsekään kotiin. No sellaista elämä välillä on. Kato, jos munka alkaa pelaa, niin siinä jää toiseksi. Sä siis myönnät, että sä oot tarkoituksella saanut sen näyttämään hullulta. Ja onnistunut aika hyvin vai mitä? Sä oot ihan täys sekuntaa. Sut sinne hoitoon pitää saada. No ei nyt ihan vielä kuitenkaan. Hei Lari, moi! No ei se vastaa. Lari oli kyllä menossa lenkillä, mutta eihän siinä nyt näin kauan mene. Miksi se sit pyysi mua tulemaan tänne? Olihan se varmasti töihin tulossa. No oli. Niin se ainakin sano. Kato, sä oot palannut matkoiltas. Joo. Ja heti on poikaystävä kateissa. Et oo sattumalta Laria nähnyt. Mä oot sanonut Eliasta. Meidän piti just nähdä kaupungin, mutta se ei ilmestynyt paikalla. No ei se ainakaan täällä ole käynyt. Mä oon odottanut Laria jo aika pitkään. No missä ihmeessä ne voisit olla? Jaksen puhelin on kiinni. Joo, niin Larinkin. Ja äsken se vielä hälytti, kun Heidi yritti soittaa sille. Vai pitikö Lari tulla töihin? No meidän oli määrä nähdä täällä. Mun piti taas tavata Elias kaupungilla. Mut nyt kumpaakaan enää missä. Aika erikoinen yhteensattuma. Lari on ollut mulle vähän näreissä, kun mä lähdin sinne Intiaan ilman sitä. Joo, no meillä on kyllä ollut kans kaikennäköistä säätöä tässä. No, ei nyt kuitenkaan aleta kuvittelemaan mitään. Niin. Ehkä Elias on mennyt vaan leffaan. Sinne saa aina pakenee ja laittaa puhelimen kiinni. Eiköhän ne ilmesty taas maisemiin, kun ovat saaneet murjottaa tarpeeksi. Niin kai.
helvettiä. Elias! Oletko kunnossa? Mitä tää meinaa? Missä ihmeessä me ollaan? Mistä mä tiedän? Miten me ollaan jouduttu tänne? Mä muistan vaan, että mä olin lenkillä. Ja sit mä näin. Maria. Jep. Sä tainnutti mut jollain ihmepehkeellä. Sama homma. Saada näitä ikinä irti. Mä jaksan nää huutaa. Ja se on varmaan ihan turhaakin. Ei me tiedetä, missä helvetissä me ollaan. Voidaan olla vaikka keskellä metsää. No jaa. Miten ihmeessä Marjan on saanut raahattu meidät tänne? Se pystyy kuulla ihan mihin tahansa. Tuu. Sergeinkin se hommas pakko hoitaa. Vielä ite myös tehneensä sen tahalleen. Ai niin vai? Milloin? Just ennen kuin se kolkkas mut. Tai mitä tekikään. Ois vaan pitänyt ymmärtää, että Marjan on ihan sekasi. Se varmaan kusetti meitä siinä Selinan kiutussa. Me päästiin liian lähelle totuutta. Nyt se haluu meistä eroa. Ehkä lopullisesti. Hyvästi, Elias. Sori, serkku, tässä nyt kävi näin. Moikka! Onks kaikki hyvin? Joo, mulla meinas vaan käydä pieni tapaturma näiden kanssa. Ah, okei. Okay. Hei, ootko kuullut sun serkusta mitään? Se ei tullut töihin. No, jos sä oon vaikka lukenut väärin vuorolista. Lari ei ole ehkä mikään terävin veitsi laatikossa. Mut yleensä se on kyllä ollut tosi sitoutunut tuohon duuniin. No, eiköhän se edelleenkin ole. Siis sitoutunut. Moikka. Lähdetkö leikkiä mun kanssa? En mä nyt, kun mä etin Eliasta. Oh, se lähti aamulla, eikä sitä näkynyt sen jälkeen. Mä käskin, että se pyytää sut meille. Se oli kivasti tehty. Oliver, sä voisit lähteä jo iltapesulle. Kello on jo vaikka mitä. Meillä oli Aleksin kanssa treffit, mutta se ei ikinä ilmestynyt paikalle. No, oletko soittanut sille? Sen puhelin on kiinni. Minkä ihmeeseen se on voinut mennä? Niinpä. Ja ilmeisesti Larikin on kadonnut. Ja nyt sä sitten epäilet, että ne on yhdessä. No, väkisin käykää taas vähän ajattelee kaikenlaista. No, jos te ootte riidoissa, se ei välttämättä tarkoita heti sitä, että Elias lähtisi Larin mukaan. Teillä on varmasti joku ihan hyvä selitys. Niin. No sen mäkin haluaisin kuulla. No, mä pyydän sitä ottaa yhteyttä heti, kun se tulee kotiin. Okei. Okay. Pitäisikö Lari herättää aamiaiselle? Ei se ole tullut kotiin. Eli se osoittaa sulle vieläkin mieltä, kun ei päässyt Intiaan? En mä tiedä, johtuuko se siitä. Ei se eilen mennyt töihinkään. Just tollaista nuoren miehen uhmakuutta. Heitetään hanskat tiskiin, kun joku pännii. No ei ole Larin tapasta. Se on varmaan vaan hukannut avaimet.
Moi. Moi. Onks mun iso veli täällä? Ei oo. Eikä oo Larikaan. Älä nyt vaan sanot, se on ollut koko yön pois. On se. No niin on Eliaskin. Niin on mennyt tosi vaan piiloon. Kauhea jana. Kauankohan me ollaan oltu täällä? Mua kiinnostaa sen enemmän, koska me päästään pois täältä. Jos päästään. Kyllä jonkun on pakko huolestua kohta. Faija ainakin. Ja varmaan Kalle. No, mut mistä kukaan tajuu, että Marianna on kaiken tämän takana? Sergei. Se tietää, että me oltiin Mariannan jäljellä. Se tajuu varmasti, mistä tässä on kyse. Tiedän, että Elias on käynyt täällä tapaamassa sua. No, kai sä sille pidit saarna. Puhuuko se mitään, että se olisi lähdössä jonnekin? Ehkä Larin kanssa. No mitä sä nyt tommosia kyselit? Ne on kadonnut. No, Marianna on tehnyt niille jotain. Ei totta. No ihan oikeesti, eikö se mitään muuta keksi? Miksi ihmeessä sillä olisi mitään tekemistä tämän asian kanssa? No, mitäs pojat? Miksi et sä vaan vois uskoa? No sunko mielestä ei ole yhtään kaukaa haettua, että Marianna kidnappaisi Eliaksen ja Lari? Tai ylipäätään kukaan? Ne jätkät on entinen pari. Todennäköisempää, että ne on lähtenyt yhdessä johonkin. Nehän selvitteli Mariannan taustaa. Sillä on ollut ennenkin nuppi sekä se Lari ties kertoo. No mistä se Lari mitään tietää? No ne on serkuksia. Marianna oli salannut sen kaikilta. Miksi se salaisi semmoista, jos sillä ei olisi muutakin salattavaa? Siis, no, sinun ei kuule miettisi yhtään Mariannaa, vaan sitä, että miksi Elias ja Lari juoksee sun asioilla vakoilemassa jotakin. No se oli Eliaksen ihan oma idea. Sulla ei ollut mitään siitä vastaan. No mä käskin sitä jättää sen ämmän mun huoleksi, mutta ilmeisesti ei uskonut ja Marianna nappas ne. Tiedän vaikka tappanut ne. Toi on vähän liikaa. Marianna on ihan tavallinen nainen. Se ämmä on hullu ja sun poikas on tässä hengenvaarassa. Just. Ja nyt sä jumalata menet sen Marianna luokse ja pakotat sen kertomaan totuuden. Saat antaa ittees tuolla lailla huijata, kuulit sä? No tuokaa tänne vaan. Miksi sä teet näin? No saatte kuule syyttää ihan itseänne. Miten sä rupesitte tonkiin mun asioita? Sä et pysty pitämään meitä loputtomia asti. Teet sä Heidille jotain pahaa? Miksi mä sille tekisin mitään? Se on mun paras ystävä. Selina oli myös. Niin just. Ja nyt se istuu mykkänä, eikä tajuu mistään mitään. No Selina ei ollut mikään todellinen ystävä. Niin kuin Heidi on. Siihen mä pystyn luottamaan ihan 100%. Mä oon ihan samaa mieltä sun kanssa. Jos sä päästät meidät vapaaksi, niin me luvataan, että me ei tule teidän väliin. Ja mä lupaan kehua Heidille, että sä oot paras serkku ikinä. Eikä me puhuta mitään tästä vankilasta. No, ei kannata jätkien varmaan hirveästi huudella täällä. Teitte ei nimittäin kuulu millekään. Miksi et sä tullut kotiin? Mä oisin voinut kokata jotain. No, musta on kivempi tavata kaupungilla. Saa samalla raitista ilmaa. Tai sit sä et vaan halu tavata äitiä. No kai siinä on sitäkin. Hei, älä sä nyt sitä huolta kanna. No en kanna. Mulla on ihan omiakin huolia. Lari on kadonnut. Sä? Siis minne? No kun tietäis. Moikka. Onks kuulunut mitään uutta? Ai Larista. Niin. Ei pihaustakaan. Entä Eliaksesta? Mitä? Siis onks Eliaskin kadonnut? No siltä vähän vaikuttaa. Sen puhelin on kiinni eikä se vastaa fasestaan missään. No jospa vanha suola on alkanut janottaa. Enhän mä siis tarkoita sitä, että ne ois yhdessä missään. No eikö kyllä se varmaan oot oikeassa. Tai ehkä meidänkin on vaan pakko alkaa uskoa siihen.
Mä en ainakaan jo heittäytyä mustasukkaiseksi ennen kuin siihen on aihetta. Tähän löytyy varmaan joku ihan järkevä selitys. Sergei on pakostakin kertonut faijalle, että me ollaan tutkittu Mariannan taustoja. Kyllä faija alkaa jossain vaiheessa epäilee jotain. No mitä jos ei? Kalle varmaan etsii sua. Ja Miska sua? Enpä ois niin varma. Menes teille noin huonosti. En kai mä nyt päätyis koko ajan sunkaan yhteen. Jos meillä menis jotenkin loistavasti. Tässä me kuitenkin ollaan. Joskus silloin, kun me oltiin yhdessä, niin mä mietin, miten ihanaa olisi viettää loppuelämä sun kanssa. Mutta en mä nyt ehkä ihan tätä tarkoittanut. No mut on tässä hyväkin puoli. Mä oon täällä mieluummin sun kuin kenenkään mun kanssa. Moi. Moikka. Onks Marianna? Ei, se on nyt kotona. Voiks mä auttaa jotenkin? Tää ois koskenut Sergeitä ja Eliasta. No siinähän se onkin. Moi. Hei Sebastian, nyt ois asiaa. Voisin vaan kysyä, että ootteko sä nähnyt Eliasta? Se on kadonnut eikä tullut yöksi kotiin. Mä en oo ainakaan. Oot sä? Mm-hmm. Sä sanoit, että tää liittyy jotenkin Sergeihin. Niin, mä kuulin siltä, että Lari on sun serkku. Pitääkö se paikkaansa? Joo, kuinka niin? No, sekin on kadonnut. Sen takia se ei sitten tullut duuniin. Tiedätkö sä sitä jotain? No, valitettavasti en. No, ilmoitelkaa, jos kuulette kummastakaan mitään. Kauheeta. Toivottavasti ei ole sattunut mitään. Moi. Moi. Sergeen pojan kotiin. Onko se mutsikas jossain? Kisi. Helenalla tuli jotain menoa, niin mä oon hoittanut Oliveria. Ajaa. No kiitos. Ootas ollut kiltisti. Joo. Tää on ihan paras hoitolapsi. Paitsi silloin, kun sä voittaa mut jengossa. Mä oon vaan niin hyvä. Mitäs sä? Onks Eliasta löytynyt? Se varmaan kertoisit mulle, jos sä kuulet jotain. Totta kai. Eikö Elias kertonut sulle, mihin se menee? Milloin? Silloin, kun te juttelitte. Me juteltiin vaan koulujutuista. Ootko ihan varma? Se ei kertonut, että sillä on jotain huolia tai että se on joutunut pulaa. Ei mitään sellaista. Sillä on varmasti kaikki ihan hyvin. Miten sä voit olla noin varma? Iida. Sun on ihan pakko kertoa, jos sä tiedät jotain. Sulla oli asiaa. Joo, mä ajattelin, että mä kerron sulle ja Miskalle yhdessä. Kuulostaa siltä, että on huonoja uutisia. Moro. No, mitäs tätä kaunistelemme me suoraan asiaan? Juttelin Iidan kanssa. Tiesikö sitä Eliaksesta? Nyt vaikuttaa siltä, että jätkät on lähteneet yhdessä. Mistä sä sen tiedät? Elias oli kertonut Iidalle. Että se oli Larin kanssa päätynyt tässä yksi kerta. Sänkyy. Isä oli oikeassa. Vanha suola alkoi janottaa. Jotenkin mä vaan luulin, että Larissa olisi ollut miestä sanomaan totuus. Sama homma Eliaksen kanssa. Miksi sä halusit nähdä mut, jos se kuitenkin lähti? No, jos se meinasi kertoa sulle totuuden. Niin, ehkä Larikin meinasi. Mut sitten karkaskin yhdessä. Mä haluan etsiä ne. Eihän tää nyt vaan voi mennä näin. Onks tää tapahtunut jotain? Se nyt vaikuttaa siltä, että Lari ja Elias on lähtenyt yhdessä. No niinpä tietysti. Sitä vähän arvasin tän. Miksi et sä sanonut mitään aikaisemmin?
No en mä tiedä, onks mä varma. Että mä haluan olla mikään juorukello. Ja Lari lainas multa rahaa. Siis mitä? No kun sä halus yllättää jonkun jollain romanttisella reissulla. Ja mä ajattelin, että sä oot sinä. Eli siis nyt ne on jossain kutulomalla samalla, kun me huolehditaan täällä turhaa, että onks niin kaikki ok? Ainakin me tiedetään, että jatket on kunnossa. No on ihan sama. Mua enää kiinnosta. Lomako niin kauan kuin haluaa. Kiitos. Kiitos, kun kerroit totuuden. Totta kai. Mä oon vainottava tilanne. Toivois kuitenkin, että kaikille menisi kaikki hyvin. Siinä olisi vähän kyyhkyläisille. Hyvien uutisten kunniaksi. Kato, jos te jätkät luulitte, että joku teidän ihanista poikaystävistä tai vaikka Sebastian etsisi teitä, niin voitte unohtaa ne ajatukset. Miten niin? Ne varmaan sairaan huolissaan. Totta kai ne oli. Mutta ei ne enää ole. Kun sä tietää, että te petätte niitä. Väititsä niille sellaista? Moi, mä ois tarvinnut. Ne keksi sen ihan itse. Kyllä mä oikeastaan sanoin, että mä lainasin vähän Larille rahaa, että pääsette yhteiselle lemmenlomalle. Eli nyt ne sitten luulee, että olette ottanut ja jättänyt. Eli kukaan ei eti teitä. Mä söisin vaikka pieniä kiviä. Niin. Milloinkohan me ollaan syöty viimeksi? Tänään on mun syntymäpäivä. Marianna tuski kakkuun leiponut. Ne onkin hienoimmat 18-vuotispileet ikinä. Mä antaisin mitä vaan, että saisit viettää nää jossain muualla. Kaikesta huolimatta. Hyvää synttäriä. Hei. Paljon onnea munkin puolesta. Enkä mä nyt tietenkään mitään lahjaa unohtanut. Mitä sä oot tehnyt Heidillä? No Heidi tatti vähän kurinpalautusta. Mut pitäkää huolta mun rakkaasta ystävästä. Maistuis varmaan teillekin. Eiks tää painajainen ikinä lopu? Heidi! Heidi! Siis mitä, missä mä oon? Marianna vankilassa. Syö nyt tää sun osuutes. Seuraavaan ruokaan voi mennä aikaa. No ei mulla todellakaan nälkä. Siis mä en edes tajua, mitä ihmeen syytä Mariannalla oli vangita teidät tänne. No mä päätin ottaa selvää, että onko Sergeen epäilyksessä sitä kohtaa jotain perää sittenkin. Ja mä pyysin Larilta apua. Mä pöllin sun avaimet Moosessa. Mentiin teille ja päästiin Marianna koneelle. Sen koneella oli ihan järjetön määrä kuvia susta. Siis miksi te ette ole kertonut mulle mitään? Sergei pyysi, että me oltais hiljaa. Se halusi itse hoitaa Mariannan. Ja sitä paitsi olisitte uskonut meitä. Marianna olisi kuitenkin taas selittänyt sen jotenkin. Ja sä et ole eka ihan silloin ollut pakkomielle. Me käytiin moikkaamassa sen entistä bestistä, Selinää. Se on tosi huono säpessä. Istuu vaan ja tuijottaa, eikä puhu mitään. Siis ootte sitten nähnyt sen? Niitten ystävyyden jälkeen Mariannakin joutui hoitoon. Ja siis mulle se on koko ajan sanonut, että sä oot ollut mielisairaalassa. Onko se on näköjään koko ajan puhunut vaan itsestään? Mun serkku. Se on tehnyt pahaa aika monelle.
Siis mä oon asunut Mariannan kanssa vaikka kuinka pitkään, kun mä oon tajunnut yhtään mitään. No se huijas muakin. Vaikka mä tiesin sen historian. Se on tosi taitava. Siis mä haluan nyt vaan helvettiin täältä. Apua! Apua! Ei toi auta. Me ollaan yritetty jo. No pakkohan jonkun meidät on täältä tulla pelastaa. Kyllä nyt kaikki ihmettelee, että mihin me ollaan menty. Marianna on saanut kaikki uskomaan, että mä ja Lari ollaan karattu jollekin lemmenlomalle. No nyt se on tietty uskotellut kaikille, että mä oon jo lähtenyt sinne Englantiin vaihtoon. Onneksi Sirja ja Janne tietää, että mä en ole lähes vielä moneen päivään. Kyllä Mariannan on pakko jäädä tästä kiinni. Koska ei Jirkää uskoisi ihan mitä vaan, mitä sille selittää. Tuossa Heikki on kasvaa uusi auto. Totta, meidän pitäisi jutella vähän Eliaksesta, että ei Miska nyt ehdi aja mitään rallia. Katsotaan myöhemmin. Näkyykskin Anneen? Mä soitin sillekin. Nyt kai. Mitä? Pakkohan mun tietää, jos joku on kuullut jotain Eliaksesta. Mä kerron sulle ainakin heti, jos mä kuulen jotain. Eliaks taitaa olla vaan niin sekaisin Laarista, ettei se tajua, kuinka paljon huolta se aiheuttaa mennä. Eliaks tykkää susta eniten ja mä kans. Tuleeko teille mieleen ketään, jota vois ketä kysyä? Sori. Sebastian Vuorela. Se on Okkonen psykiatriselta osastolta hyvää iltaa. Sähän kävit tänään katsomassa Sergei Kuulaa täällä meillä. No joo, niin kävi. Mä oon sen veli. Nyt näyttää siltä, että Sergei on karannut. Mä en tajua, miten Marianna sai meitä rahattua tänne. No kai se on niin pakko vielä tehdä, että se pystyy ihan mihin vaan. Kyllä mäkin asoin sen kanssa vaikka kuin pitkään, enkä tajunnut yhtään mitään. Mun olisi pitänyt varoittaa sua. En nyt enää mietitä tollasia. Mut keksitään, että miten me päästään pois täältä. Ihan turhaa. Ei se päästä meitä pois ennen kuin me ollaan samassa kunnossa kuin Selina. Ei se piinna Selina aika kauan. Me ollaan ollut vasta pari päivää. Mä täytin 18 tässä hemmetin kopissa. Tais kuuli jäädä mun viimeiseksi syntymäpäiväksi. Älä nyt puhu tollasii. Me päästään kyllä pois täältä. Itse asiassa mulla voisi olla yksi idea. Hei, ihanaa, että sä tulit. Mä en kestä noit kahtena hetkeäkään. Meillä menee hermot tuohon prinsessaan. Se ei tee muuta kuin valittaa koko ajan. Ei vie mut pois noiden luota. Sä oot vaan kateellinen, kun sulla ei oo ketään. Eikä se oo horo kukaan huoliskaan. Hei, sä et puhu tolleen Heidille. Ai Marianna. Jos sä yhtään välität musta, niin sä viet mut pois täältä. No miksi ihmeessä, kun sä viimeksi yritit karata? No, mä tiedän, että mä olin tyhmä. Anteeksi, mulla on ollut aikaa miettiä täällä. Se on parempaa ystävää ei kukaan voi saada. Sä et ikinä hylkäis mua niin kuin Peppi teki. No vihdoinkin sä ymmärrät, että se vaan esitti sun ystävää. No nimenomaan, mut sä et. Sä paitsi nyt kun mä oon tajunnut, että kuinka omistautunut sä oot meidän ystävyydelle, niin en mä ikin lähtis sinne Englantiin. Jos sä vaan annat mulle uuden mahdollisuuden, niin mä todistan, että mä oon sun luottamuksen arvone. No, mutta onko sun nälkä? Ihan hirveä. No, jos mä käyn hakemaan meille kaikille aamupalaa, niin sit me voidaan jutella kahdestaan. Moi. Moi. Oot sä kunnossa? Joo. Miten niin? No mä törmäsin Sergeihin. Ajattelin tulla vaan varoittaa. Eli se on siis mun perässä.
Niin tiesit se jo jostain, että se on karannut sieltä luja huoneelta? No joo, Sebastian kävi eilen kertoa. Okei. No mut hyvä, että sä tiedät. No. Ja pärjäthän nyt varmasti. No kai pärjään. Mä kyllä lähes kauppaan kohta. En tiedä uskallanko. Mä voin tulla kyllä saattaa sut. Voisit sä? Totta kai. Mä liikun oikein mielellään noin hyvännäköisen mimmin kanssa. Ja niin kauan kun sä oot henkivartijan Haukkaan seurassa, niin sulla ei ole mitään hätää. Sä oot niin sulane. Toi sun juttu meni ihan täydestä. Tässä varmaan pyrkii teatterikoulu. Meinaat sä, että Marianna tosiaan ottais sut takas pihalle ja kadulle? No joo, kyllä mä saan käsitellä sitä. Kun te vaan vedätte roolinne loppuun, kun mä oon lähtenyt täältä. Ja hekutatte, kuinka kivaa se on, että mä oon poissa. Sun pitää varoa Mariannan kanssa. No joo, joo. Pitää vaan odottaa sellaista hetkeä, että mä pääsen varmasti pakoon. Mistä sä tiedät, tuleeko sellaista? Totta kai tulee. Täytyy vaan olla kärsivällinen. Nyt se tuo meille kohta aamupalaa ja sitten me vaan vedetään meidän esitys loppuun. Sitten me päästään kaikki kotiin täältä. Noho, mä en tiedä, että sä oot tollanen herrasmies. No, mä oon herrasmies niille, jotka sen ansaitsee. No nyt mä alan ymmärtää, minkä takia Heidi tykkää susta. Lähtisit niin sanomatta sanaakaan. No onko sun viikellä sitä? Tiedätkö, musta tuntuu, että mun ikävä alkaa pikkuhiljaa häviämään. Mites muuten? Et kai sä uskonut niitä Sergein selittämiä juttuja? En tietenkään. Sä ja vintille palannut valo pitkään aikaa. Thank you.